Kutsuisin nyt tänne paikalle panelistit. Meillä on paneelissa otsikkona, miten yritys voi onnistuneesti huomioida samoilla toimenpiteillä sekä luontoarvot että ilmastovaikutukset. Eli nyt tämä biodiversiteettiasia, josta tänään on keskusteltu oikeastaan koko ajan, ja sitten toisaalta vähähiilisyys, joka on nyt ollut se edellinen teema, joka tämän tapaisia keskusteluita on johtanut. Eli panelistit, olkaa hyvä ja tulkaa vaan tänne istumaan paikoille, jotka teille toivottavasti oli neuvottu tai ymmärsi, että on neuvottu. Eli kun hetken päästä saadaan rouvat ja herrat istumaan, niin suoritan pikaisen esittelyn. Mutta oikeastaan sitä ennen, niin tähän pohjille todettakoon, että Lumo-ohjelmassahan on nimensä mukaisesti ollut kysymys luonnon monimuotoisuudesta, ja siitä on tänään kuultu yleisellä tasolla, mutta toisaalta myös erityisesti kiinteistö- ja rakentamisalan näkökulmasta. Ilmeinen haaste maailmanparannuksessa on se, että meidän nykyiset toimintatavat on itse asiassa, jos olemme rehellisiä, pielessä aika monella tavalla. Ja nyt on riski, että jos lähdetään yhtä näkökulmaa ajamaan, onko se vähähiilisyys tai nyt sitten ehkä tämän päivän teeman mukaan luonnon monimuotoisuus, on riski, että kaveri ampuu toista jalkaan. Eli sukelletaan syvälle siiloon ja näin ollen ilmastotoimet ja luontoarvot ei välttämättä ikään kuin mahdukaan samaan kuvaan. Ja tämä on nyt haaste, jota tulemme tässä paneelissa keskenämme keskustelemaan. Tiiviinä esittelynä lähinnä nimet ja tittelit alkaen vasemmalta katsojista nähden. Meillä on täällä paikalla Suomen ilmastopaneelin puheenjohtaja Markku Ollikainen, Helsingin yliopisto, tervetuloa. Pääsihteeri Liisa Rohweder, WWF Suomi, tervetuloa. Jo nähty biodiversiteettikeskuksen johtaja Petri Aalruut, Suomen ympäristökeskus, kiva, että olet edelleen kanssamme. Ja nyt sitten vielä uutena maajohtaja Mikael Fjäder, CRH Finland, tervetuloa. Meillä on tässä ihan mukavasti aikaa keskustella ja rohkaisen teitä paitsi tietenkin vastaamaan kysymyksiin, mutta vähän sitten sopivissa kohdissa voitte kuunnella kaveriakin, että olisiko siihen jotain jatkohaastetta tai kommenttia heittää, ja yritän täältä sitten mahdollisimman oikeudenmukaisesti näitä jatkojakin teille puheenvuoroiksi myöntää. No ensimmäisenä kysymyksenä. Tätä on nyt sanottu tänään jo muutaman kerran, mutta kytketään nyt vielä eteen termi yhteiskunnallinen, eli yhteiskunnalliseen päätöksentekoon ja ohjaukseen. Näiden tulisi perustua tutkittuun tietoon. No ilmastonmuutoksen, sen ylipäätään tiedostaminen ja sen hillinnästä keskusteleminen, sen tutkiminen, se on niin kuin ihan oma maailmansa ja se on itse asiassa ollut sitä jo varsin pitkään. Nyt luontokato on noussut siihen rinnalle. Sitäkin tutkitaan, sillä on oma terminologiansa ja sinne löytyy omia mittareita. Onko riski, että nyt sen entisen tai edellisen ilmastonmuutoksen hillinnän siilon viereen syntyy luontokadun estämisen siilo ja nämä ei juttelekaan keskenään? Eli tutkimus ajautuu liian kapeaksi tai sitten tosiaan aletaan haitata sitä toista puolta. Nyt varmaan Markku Ollikainen on yksi oikeimpia ihmisiä tässä maassa ottamaan kantaa pohjille, ja sitten te muut saatte olla hänestä jotain mieltä tai kertoa lisää. Markku, olepa hyvä. No niin, kiitoksia. Joo, ajattelen näin, että ei ole syntymässä siiloa, eikä onneksi ole vielä syntynytkään. Et sitähän osoittaa tämä IPCCin ja IPES-paneelin yhteinen esiintyminenkin. Toki siinä siis identifioitiin, että kyllä tässä varhaisessa vaiheessa niin kuin ilmastotoimissa tehtiin ratkaisuja, jotka eivät ole monimuotoisuuden kannalta hyviä, ja niistä täytyy päästä eroon. Tällaisiahan nyt oli esimerkiksi nämä suuret maatalouden biomassojen tuottamiset biopolttoaineiksi, jotka sitten johti aika merkittäviinkin metsäkadon edistymiseen tuolla trooppisissa sademetsissä, tai sitten esimerkiksi tällaisten ruohosten elinympäristöjen metsittäminen, mihin tavallaan metsäluontaisena ei kuulu. Mutta se on hyvä, että ne on identifioitu, ja mä uskon, että kaikki tutkijat tietää, että tässä on tämmöinen kohtalonomainen yhteensitovuus, että turha sitä on monimuotoisuutta suojella, jos tuhotaan maapallo ilmastolle ja toisinpäin.
voidaan me monimuotoisuutta suojella, mutta jos maapallo tuhoutuu sitten tuon ilmaston takia, niin tässä käy huonosti. Eli kyllä meillä on niin kuin kannustimet on selvästi tehdä samaa asiaa. Toki osa toimenpiteistä on niin kuin tavallaan, voiko sanoa, erilaisia, mutta on paljon toimenpiteitä, joissa on synergiaa. Ja se IPCC:n ja IPBESin yhteinen niin kuin, oikeastaan suositus, se voisi niin kuin kiteyttää siten, että maksimoi monimuotoisuuden ja ilmaston yhteishyötyjä. Ja sillä ajatuksella päästään kyllä sitten jo hyvin pitkälle. Eli aika optimistinen kulma tähän. Mites Liisa, kuinka näet? Mä olen mieltä, että mä olen lähinnä niin kuin ehkä toiveikas siinä, että kun ilmastonmuutos ja sen eteneminen, niin se on tullut jo tuohon yhteiskunnalliseen päätöksentekoon ja yritykset on oppineet jo toimia, että miten, mitä pitäisi tehdä, vaikkakaan ei todellakaan tarpeeksi, koska ilmastokriisi etenee edelleenkin. Niin siitä voidaan nyt oppia, että miten se luontokato nostetaan myöskin yhteiskunnalliseksi teemaksi. Ja juuri tämä raportti, mihin Markku viittasi, oli erittäin tärkeä viime keväänä, koska se selkeästi toi yhteen ilmastonmuutokseen liittyvän päätöksenteon ja luonnon monimuotoisuuteen liittyvän päätöksenteon. Eli mä kyllä uskon, että tutkijat on viisaita ja he tutkii kyllä näitä asioita yhdessä. Sitten mä haastaisin kyllä yrityspuolta, että sehän on tärkeää, että siellä yrityspuolella sitten strategisesti nämä asiat myöskin yhdistetään, että ajatellaan niin kuin kokonaisuutena. Kun teen jotain ilmastolle, niin mitä se tarkoittaa luonnon monimuotoisuudelle, kun yritykset ovat nyt kamppailleet sen ilmastonmuutoksen kanssa, niin mä uskon toisaalta, että nyt sitten nämä seuraavat 10 vuotta menee monimuotoisuuden ja näiden kahden yhdistämisen kanssa kivuttomammin, koska on jo tehty sitä harjoitustyötä. Hmm. No mites Petri, sä taisit aiemmin jo vähän kehua yrityksiä? Joo, yrityksiä on tietysti kiva kehua ja ylipäätänsä ketä tahansa on kiva kehua. Ja kyllä mä sanoisin, että kehun myös tutkijoita siinä, että kyllä niin kuin tiedepiireissä tämä asia on hyvin tiedostettu, eikä mä usko, että siinä syntyy mitään ongelmaa, että enemmän sitten voi miettiä, että kun tulee erilaisia ehdotelmia ilmastotoimien eteen erilaisilta elinkeinosektoreiden edunvalvonnoilta, niin niissä saattaa sitten joskus olla vähän ketuhäntää kainalossa ja ajetaan sitä omaa etua ja esitetään asioita vain yhdeltä kantilta ja et ehkä niissä täytyy olla semmoista pientä kriittisyyttä joskus mukana. No entäs sitten Mikael? Te olette nyt monella tapaa tänään, me kuullaan, on kuultu siitä edelläkävijyydestä, niin onko se helppoa nämä asiat yhdistää? Niin tähän ehkä voisi todeta sama kuin Jyrki tuossa omassa esityksessä aikaisemmin, että tämä luontokatokysymys niin tullut julkisuuteen ehkä jonkun verran myöhemmin, että ilmastokeskustelu on ollut aikaisemmin esillä, mutta tänä päivänä on hyvin ymmärretään niin kuin niiden yhteisvaikutukset. Sitten voisi lisäksi todeta se, että kun puhutaan niin kuin luontokadosta, niin nämä ilmastohuolet niin ne on yksi työkalu tässä, mutta sittenhän on monia muita toimenpiteitä ja asioita, mitä tämän lisäksi pitää tehdä, missä yritykset ainakin, mitä tänään on ollut esillä, ne on ollut kovinkin aktiivisia. Liittyen ihan paikallisiin toimenpiteisiin, mitkä sinänsä ei ole mitään tekemistä ilmaston kanssa. Liisa. Konkreettisesti tähän keskusteluun voisi vielä lisätä sen, että kun tänään on keskusteltu paljon ja käyty läpi maankäytön muutoksia, ja niiden vaikutusta monimuotoisuuteen, niin nehän on itse asiassa nyt tällä hetkellä niin luonnon monimuotoisuuden kannalta kaikista keskeisimpiä, että miten saadaan maankäytön muutosta muutettua luonnon monimuotoisuuden kannalta kestävämpään suuntaan. Mutta jos ilmastonmuutosta ei saada hillittyä 1,5 asteeseen, ja sä voit sitten sanoa, että saadaanko vai ei, niin silloin ilmastonmuutoksesta tulee luonnon monimuotoisuuden kannalta kaikista kriittisin tekijä, että se vielä niin kuin korostaa sitä, että kuinka nämä linkittyy toisiinsa. Joo, siis näin varmasti on, ja kyllä me se tiedetään jo, että 1,5 asteen ylittyy 2030-luvulla, mutta Pariisin ilmastosopimuksen tavoitehan on rajoittaa tämä nousu siihen 1,5 vuosituhannen loppuun mennessä. Eli me tarvitaan sitten niin kuin tehokkaita päästövähennystoimia ja sitten hiilen poistamista, eli siis joko luonnonieluin tai teknologisen nieluin, jolla me sitten tämä ylitys palautetaan takaisin. Mutta semmoinen ehkä on kuitenkin hyvä vielä muistaa, että siis ilmastopolitiikankin kehittyminen jotenkin tämmöiseen, voisiko sanoa sitten, hyvään muotoon, siihen on mennyt siis noin 20 vuotta. Monimuotoisuuspolitiikan, niin kun, jos unohdetaan ikään kuin, että se oli pitkän puhdasta luonnonsuojelujuttua,
nyt monimuotoisuus ymmärretään paremmin, mutta emme vieläkään ymmärretä sitä, että se on itse asiassa ison yhteiskunnallisen muutoksen kysymys. Eikä se ole pelkästään sitten vaan sitä, että me katsotaan, mitä luonnossa tapahtuu. Kun se on niin monen politiikka-alueen muuttamista, se on kauppapolitiikan muuttamista, se on innovaatiopolitiikan muuttamista, se on niin kuin laajassa mielessä yhteiskuntapolitiikan muuttamista samalla. Ja sitä työtä, hyvänen aika, eihän me olla edes alussa siinä vielä. Meidän täytyy tietysti tehdä näitä kiireellisiä toimia niin kuin tavallaan lähiluonnon niin kuin, hyvinvoinnin parantamiseksi ja luontokadon heikentämiseksi, mutta se iso reformi, mikä on edessä ja josta on niin kuin monta asiaa onnistuttu tekemään niin kuin ikään kuin jo aikaisemmin alkaneen ilmastopolitiikan alueella, niin ne on meillä tekemättä. Mä luulen, ettei meistä kukaan edes vielä tiedä, että mitä kaikkea kysymyksiä meillä on ratkaistava. Liisalla vielä. Tästä nyt innostuu keskustelemaan. Niin sellainen sana, mitä tänään ei ole ollenkaan tuotu esille, on luonnonvarojen ylikulutus. Ja itse asiassa se on keskeinen ja vähän viittaa siihen, mitä Markku nosti esille, että jos ei me niin kuin päästä puolittamaan luonnonvarojen ylikulutusta, niin ei me tulla niin mitenkään pääsemään ilmasto- tai luontotavoitteisiin, jotka on asetettu. Että se on todella tärkeää, että me todella niin kuin ymmärretään se, että suomalaisten ylikulutuspäivä on aina tuossa keväällä ja maalis-huhtikuussa ja globaalisti luonnonvarojen ylikulutuspäivä on tuossa heinäkuun lopussa nykyisin, että me aivan liikaa kulutetaan. Että samanaikaisesti, kun mietitään niitä ratkaisuja ilmastoon ja luontoon, niin pitää miettiä niin kuin kiertotalouden kautta tai muuten, että miten pienennämme niitä raaka-aineiden kulutusta. Nyt puhuit sen puolittamisesta, eli onko oikeassa, että jos tämä päivä siirtyisi lokakuulle, niin sitten olisi asiat ok? Ei, kyllä me ollaan, 70-luvun alusta asti ylikulutettu luonnonvaroja. Että se on. Vielä mieleen. Joo, vähän viitata, mitä Markku tuossa sanoi, niin viittaan toisaalta Kataisen Jyrkin puheenvuoroon. Eli jos pikkasen orakkeli ja miettii, että missä tapahtuu se seuraava uusi tämmöinen edistysaskel tai tavallaan mihin laajennetaan tätä meidän ymmärrystä ja osaamista, niin kyllä mä luen, että se on kuitenkin tämä finanssiala, että me sitoutetaan finansseja ja markkinoita, rahoitusalaa, vakuutusta ja muuta vahvemmin tähän. Ja sieltä on osoitettu kiinnostusta jo paljon, että enemmän oikeastaan ollut niin päin, että heiltä on puuttunut edelleen keskustelukumppaneita, ja he ovat myös sanoneet sen ääneen. Eli meillä on tietynlaista tämmöistä niin kuin naittamista tekemättä siellä, ihan täällä Suomessakin. Niin, no joo. Siis oikeastihan me tarvitaan selkeitä yhteiskuntapolitiikkaa. Vakuutuslaitos on tietysti rahan takia kiinnostunut asiasta. Hienoa, että yritykset on vapaaehtoisia, mutta jos Suomi ei niin kuin järjestä niin kuin hyvin perusteltua markkina- tai hintasuhteita muuttavaa politiikkaa, niin silloin tämä jää vain edelläkävijä yritysten toiminnaksi. Ja sitten just jonkun vakuutuslaitoksen kaltaisen toimijan harteille, joka joutuu katsoa niitä tulevaisuuden riskejä. Mutta jos Suomi ei niin kuin ryhdistäydy siinä, että me kehitetään niin kuin asiallinen politiikka samaan tapaan kuin meillä on ilmastopolitiikka, niin ei kuitenkaan voida niin kuin, kaatu liikaa sitten edelläkävijä yritysten harteille. Kyllä mä olisin aika tiukkis tässä. Oikeastaan tästä tulee nyt Mikaelille yllätyskysymys. Mites semmoinen haittaverotus, miltä se kuulostaisi tähän liittyen? Tietysti varmaan yhteiskunnassa voidaan käyttää porkkana ja keppiä ja kumpikin varmaan toimii, että en tähän muuta osaa kommentoida. Isalla oli vielä ajatus. No tuohon mä voisin sanoa, että haitallisia tukiahan kannattaisi pienentää ja poistaa ja sitten tukea sitä, mikä on luonnolle ja ilmastolle hyväksi. Mutta mä olin Petrin kanssa tuossa finanssipuolella niin samaa mieltä kyllä sillä tavalla, että ja eilen juuri keskustelin yhden finanssialan yrityksen toimitusjohtajan kanssa ja kuinka hän paloi sitä intoa, että mikä heidän vastuu on tehdä muutosta, koska niinhän se on, että raha ratkaisee ja mihin finanssisektori niin ohjaa rahoja, mihin he investoivat ja minkälaista lainaa he myöntävät, he pystyvät sillä tavalla muuttamaan niitä rahavirtoja kestävämpään suuntaan. Ja se on todella niin kuin nopea muutosta myöskin. No, tuossa viitattiin nyt politiikkatasoon useampaankin otteeseen ja luonnon monimuotoisuuden puolellahan yksi elementti tai uusi työkalu tulee olemaan monimuotoisuusstrategia, siis kansallisen tason tällainen, jota parhaillaan valmistellaan ja siihen liittyvä toimintaohjelma, jonka tähtäin on vuodessa 2035. No te tiedätte tästä nyt varmasti jo paljon, että mitä kaikkea siellä on liikkeellä. Miten sen suhde ilmastonmuutoskysymyksiin?
nyt äsken oikeastaan aistin, että siiloja ei olisi ilmassa, mutta onko nämä nyt linjakkaasti tässä uudessa monimuotoisuusstrategiassa? Voidaan Markusta aloittaa. No, rehellisesti sanoen, en mä tiedä. Mä en ole ollut siinä mukana, mä en osaa sanoa. Siis en mä tiedä, että tässä ympäristönsuojelulaissa uudessa lakiehdotuksessahan kyllä ihan tasapainoisesti on siis myös ilmastoasiat niin kuin läsnä, että voisin olettaa, että siis strategiassakin on mukana. Ehkä joku, joka on prosessissa mukana, osaa sitten sanoa. Minä en myöskään prosessissa mukana sen verran tutustunut, että siihen on eri sidosryhmiä aika laajasti kuunneltu ja huomioitu ja painotetaan sitä kokonaisvaltaisuutta, että siltä pohjalta uskoisi, että näin olisi. Jos pikkasen kommentoin, sanotaan, että olen ehtinyt olemaan vain löyhästi mukana siinä. Ja voi olla, että sitä sidosta ei ole riittävästi tällä hetkellä, että semmoinen näppituntuma. Mutta kyllä mä niin kuin näen, että Suomen kansallisessa biodiversiteettistrategiassa on tähän mennessä ollut isoja rakenteellisia ongelmia. Ja keskeistä on ollut se, että ei ollut selkeitä päämääriä, ei ollut selkeitä vastuita, ei ollut selkeitä aikatauluja eikä selkeitä rahoitusta. Ja mun mielestä, jos tehdään strategisia linjauksia, joista puuttuu nämä neljä pientä asiaa, niin se on silloin semmoista pelkkää sanahelinää. Et mun mielestä yhtään strategiaa, jolla ei ole vastuuta, rahoitusta ja suunnitelmaa ja aikataulua, niin ei semmoista kannata edes tehdä. Mutta nyt ollaan menossa parempaan suuntaan. Kaipaako sekin prosessi insinöörimäistä lähestymistä, mitä on tässä nähty, kohdat 1-2-7 ja sitten se on sillä selvä. Yhteistyötä. Niin, aivan. Ei ole yhden tieteenalan kysymys missään nimessä. Yksi suomalaisuutta määrittävä piirrehän on se, että mitä hän ne meistä ajattelee. Ja kateus mainittiin aiemmin, mutta ei mennä siihen nyt. Mutta Petri mainosti aika hienolla tavalla omassa puheenvuorossaan, että nyt tähän teemaan liittyen tuntuu, että meistä ajatellaan aika paljon aika hyvää. Siis että me ollaan oltu sanottamassa näitä luonnon monimuotoisuuskysymyksiä ja tietenkin sitten siinä kainalossa näitä vähähiilisyys- tai ilmastonmuutosjuttuja ehkä niiden kärjellä. Nyt näitä tuoreita käänteitä on ollut toimialakohtaiset vähähiilisyyden tiekartat, joista myöskin ymmärrykseni on, että ne on ollut semmoinen yksi konkreettinen asia, mitä täällä on saatu varsin etupainoisesti aikaiseksi ja niitä on sitten kelvannut monenlaisten toimijoiden kertoa ja mainostaa tuolla maailmalla. Nyt myös biodiversiteetille on laadittu useammalla toimialalla, muun muassa energia- ja teknologiateollisuudessa, tiekarttoja. Miten te näette? Me ollaan sinällään tästä nyt kuultu tänään jo aika paljon, mutta nyt on mahdollisuus avata vielä vähän uusia suuntia. Yritysten rooli ylipäätään tässä biodiversiteetti olemisessa, tekemisessä, maalien asettamisessa, mittaroinnissa ja näin poispäin. Ja nyt kyllä aloitetaan yrityksestä tällä kertaa. Mä en varmaan lähde toistaa niitä asioita, joita tänään ollaan jo pitkin matkaa kuultu ja varmaan kaikilla on selvää se työn merkitys, mitä yrityksissä tehdään. Mutta yksi asia, mitä ei ehkä ole vaan sivuttu, niin mä toisin esille. Tässä puhuttiin se, että saadaan myös yhtenä hyvää työvoimaa yrityksiin kuin vastuullisuustyön kautta, mutta se on myös toisinpäin, että ihmiset, jotka on yrityksissä töissä, niin se on myös yhteisö, jossa tätä arvomaailmaa muokataan ja sen merkitystä, että saadaan laajalti henkilöstöä ja yhteiskunnassa ihmiset arvomaailmaltaan vastuullisemmaksi ympäristöä enemmän huomioonottavaksi, niin se platformi niin myös työyhteisössä se on ihan merkittävä. No nyt voisi oikeastaan hypätä Liisaan, kun miettii niin kuin kansalaisena mielikuvaa WWF:stä, niin te olisit minun mielikuvissani vaikkapa aika lailla itsenäisesti ajatteleva ja toimiva taho, joka sitten kertoo muulle yhteiskunnalle, että mikä kaikki on pielessä ja toivoisit, että se menisi johonkin suuntaan. Mutta nyt osoittautuu, että esimerkiksi tässä Lumo-ohjelmassa te olettekin ollut yhteistyökumppani. Kuvailetko hieman, miten WWF kokee nämä yrityskumppanuudet? Mitä kaikkia elementtejä tällaiseen kuuluu? Mä toivon, että se kuva meistä ei ole semmoinen, että me tullaan ja kerrotaan, miten asiat on Besservissä, vaan kyllä me nimenomaan niin kuin yhteistyön kautta asioita tehdään, että onko siinä sitten kyse politiikasta tai yrityksistä. Että yritysten kanssa tehdään juuri tosi paljon yhteistyötä, koska me uskomme siihen, että yrityksissä on se niin kuin voima. Ja siellä on resurssit ja toisaalta nämä on tulevaisuuden ja nyt kilpailutekijöitä.
Niin esimerkiksi tässä Ruduksen kanssa niin meidän yhteistyö tai keskustelut alkoi silloin 2013 jo. Ja sitten me päästiin yhteistyöhön 2015, jolloin nyt tällä hetkellä Rudus toimittaa meille niin kuin vesiekosysteemien ennaltamiseen niin kivi- ja sora-ainesta. Eli että meidän vapaaehtoiset sitten heittää näitä kiviä niin esimerkiksi erilaisiin virtavesiin, jolloin me rakennetaan sinne niin kuin uusia niin kuin virtavesijuomia ja kutusorakkoita niin taloille. Se on hyvin tämmöistä konkreettista työtä ja tosi tärkeää, koska sitä kautta kun me saamme nämä kivi- ja sora-ainekset, niin sitten meille vapautuu resursseja niin tekemään sit sitä suojelutyötä enemmän. Kyllä yrityksillä on ihan tosi keskeinen rooli niin oman toimintansakin kautta, ja se pitäisi olla ihan siellä niin kuin strategian ytimessä, ja myöskin mä katsoisin, mistä on niin kuin paljon puhunut, että myös yritysten hallituksissa pitäisi olla niin kuin vahva tahtotila ja ymmärrys ja osaaminen näiden asioiden edistämiseen, että sielläkin pitäisi olla henkilöitä, jotka sitten todellakin niin kuin on tämän alan niin kuin tavallaan ylätason asiantuntijoita, että nämä menee eteenpäin. Trenditermillä tarvitaan pohjan tähtiä. No onko CRH:lla näitä? Niin mä tähän sillä jatkaisin sen, että yritys, joka tekee ympäristötietoista työtä, niin se on niin aivan mahdotonta ilman asiantuntijoita. Tässä on monia esimerkkejä. On se sitten näiden viitasammakoiden siirtämistä tai näitä kutukivien tekemistä tai muuta, niin meillä ei sellaista osaamista ole, vaan ja se on hyvin hienovaraista. Mä oon itse nähnyt sellaisia piirustuksia, niin kuin arkkitehtipiirustuksia, jotta saadaan joku eliölaji siirtymään toiseen paikkaan. Ja se vaatii, ja noin, jokainen keissi on erilainen. Ja se on aivan ensiarvoista, että ensinnäkin että yritykset löytää nämä yhteistyökumppanit, ja sitten, että siihen saadaan sellainen hyvä yhteistyömalli, koska tavoitehan meillä on tältä osin ihan yhtenäväinen. No nyt oikeastaan hyppäisin Markkuun. Sinä pyörit siellä silleen ylätasolla, että onko yritykset siellä mikään tekijä vai onko se enempi, että globaalin tason poliittiset toimijat nokittelee toinen toisia? Ei tietenkään. Siis jos mä tämä on synti tietysti, mutta jos mä vertaan niin kuin tavallaan, että kuinka yritykselle luotiin kannustimet edistää vihreää siirtymää. Nehän syntyi sillä tapaa, että yhteiskunta auttoi asettamalla hintasuhteet kohdalleen. Eli tuli hiilelle hinta ja sen jälkeen kaikki puhtaat ratkaisut, niiden kannattavuus kasvoi. Ja jokainen innovaatio, minkä yritys teki, niin se tuli yhä edullisemmaksi. Ja se on se vääntövipu, jolla me käännetään tämä yhteiskunta sitten sinne niin kuin, fossiilivapaaksi. Ja kyllä mä ajattelen sitten, ja sillä tapaa me tehtiin niistä, me voimaannutettiin ne yritykset tässä toimimaan. Ja sillä tapaa mä kyllä ajattelisin aika paljon tätä monimuotoisuudenkin suojelua. Tietenkin tässä on tasoja ihan mahdoton määrä, mutta jos mä vaikka sitten just esimerkkinä tämän elinympäristöjen muutoksen ja tuon, mitä Petri tuossa aikaisemmin sanoi, että meillä vähän on niinku kuitenkin niinku sekä implementaatiota, rahoitusta että tavoitteita niinku puuttuu, niin ajatelkaa nyt, jos meillä olisi esimerkiksi ekologisten kompensaatioiden markkina. Kustannusrasitus, joo, yrityksille. Mutta toisaalta sitten mahdollisuus tehdä näitä innovaatioita, mitä me on tässäkin kuultu, joilla sitä kompensaatiota tehdään. Eli me pantaisiin voimaan se no net loss tähän maankäytön muutokseen niin, että se hoituu sitten markkinaehtoisesti. Että se, joka sitten heikentää, niin tuottaa tai hankkii sitten hyvityksen niin, että me voidaan turvata, että siis se niin kuin näin yhteenlaskettu luonnon monimuotoisuuden tila ei ainakaan heikkene tai ehkä parane. Esimerkiksi Ruudus saisi hirmu paljon näitä ratkaisuja silloin tavallaan kaupaksi. Ja näin meillä olisikin yhtäkkiä semmoinen tilanne, että meillä olisi erilaisille eri ympäristölle, kaikille yrityksille hintajoukko. Me tiedätte, että tuolla ja tuolla hinnalla voidaan tehdä kauppoja. Jos mä oon investoija, niin silloin mä joudun miettimään, että hei, jos mä pistän tämän investoinnin tuohon paikkaan ja toi on kallis paikka. Koska siinä on niin kuin arvokas vaikka, sanotaan vaikka perinnebiotooppi. Niin sitten mä mietinkin jotain toista paikkaa, joka on vähän niin kuin halvempi, johon mä voin hankkia ne kompensaatiot helpommin. Samaan aikaan meillä on yrityksiä ja maanomistajia, jotka tuottaa innovaatioita siis sen luonnontilan parantamisesta. Tässä me oltaisiin siinä tilanteessa, että nyt yhteiskunta on auttanut yrityksiä, se on voimaannuttanut ne tähän toimintaan. Ja tätä mä ajattelen sillä, että yhteiskunta ei saa jättää edelläkeviä yrityksiä yksin. Ja niin hassulta kuin se tuntuukin, se vaatii politiikkaa ja se vaatii tämmöistä tavallaan, niin kuin, se vaatii sinne sitä hintaa.
Ja tämä olisi se tapa, jos se luotaisi niin kuin tälle alueelle. Ja siksi se oli, niin kuin, siksi se oli niin kuin iso tappio tavallaan, että esimerkiksi se maanrakennuslaki ja siihen liittyvät kompensaatiot ei tulleet. Ja nyt meillä onkin yhtäkkiä ekologiset kompensaatiot luonnonsuojelulaissa niin kuin jossain poikkeustapausten hoitamisessa. Mutta jos me ei saada näitä aikaiseksi, niin miksi me halutaan vaan tuhota silloin ne meidän edelläkävijäyritykset? Siksi ne strategiat just kuntoon ja sitten mietitään se rahoitus niin, että mitkä markkinat hoitaa ja sitten mitä yhteiskunta hoitaa. Niin sen mä näkisin niin kuin siinä ratkaisemana muutoksena, joka voimaannuttaisi meidän yritykset. Eli markkinaehtoistamista varmaankin inventaarilla alkaen ja sitten juuri syntyy hintoja Kismalleen. Ja näin poispäin. Liisa vielä. Yritykset voi myös toisaalta niin kuin olla aktiivisia niin kuin politiikkaan vaikuttamisessa, olla tavallaan tämmöisiä aktiivisia yrityskansalaisia sillä tavalla, että yksi konkreettinen esimerkki on esimerkiksi toi metsäkatolainsäädäntö, jota ollaan päättämässä nyt ihan näinä aikoina niin tuolla EU:ssa. Niin 80 yritystä teki vetoomukseen sen puolesta, että EU:hun ei tulisi tuottaa Etelä-Amerikasta mitään metsäkatoa aiheuttavia tuotteita. Eli ne on edelläkävijä yrityksiä, jotka eivät tuo metsäkatotuotteita, ja nämä yritykset hyötyy, kun se lainsäädäntö kiristyy. Ja tämä on hyvä esimerkki siitä yritysten niin kuin aktiivisesta roolista politiikkaan vaikuttamisesta, ja tätä kannattaisi niin kuin tehdä lisää. Suomessakin. Niin. No Petriltä vielä kysyisi erikseen tästä yritysten roolista. Nyt on mahdollisuus kehua nimellä vaikka muitakin yrityksiä. Minkälaisia pohjantähtiä täältä löytyy tästä maasta? Ehkä mä en osaa ihan noin suoraan vastata, mutta kun mä mietin, siis ylipäätänsä kun nämä tämmöiset tiekartat nyt tässä yleistyy kaiken kaikkiaan, niin tulee näitä pyyntöjä osallistua niihin, että Syke ja Lukeakin on pyydetty ja ollaan osallistumassa aika laajoihin tämmöisiin harjoituksiin, mutta se, että kun niitä nyt tehdään vähän niin kuin erillisinä harjoituksina, ei välttämättä niin kuin se tietoisuus siitä, että mitä niillä saavutetaan ja muuta, niin se voi jäädä vähän niin kuin hämärän peittoon helposti. Ja oikeastaan semmoista niin kuin laajempaa yhteistä analyysiä siitä, että mikä nyt on oikeastaan järkevä tapa tehdä niitä, niin sitä ehkä kaivattaisiin. Ja sitten toisaalta varmaan yritykset kaipaa tämmöistä best practices-tyyppistä tietoa. Mutta siinä täytyy olla niin kuin realisti, että ei saa olla liian naivi, koska se, miten ruudus toimii, niin se ei välttämättä toimi valiolla tai toisinpäin. Että täytyy ymmärtää, niin kuin, että eri elinkeinot toimii eri kentällä ja erilaisissa maisemoissa, että kyllä tämä semmoisen niin kuin analyyttisen otteen vaatii ylipäätänsä, että tästä saadaan semmoisia hyviä kehikoita, joita sitten voidaan taas jalostaa eteenpäin. Pakko kommentoida, että edunvalvontapuolella mä oon ymmärtänyt, että nämä tiekarttahommat on melkein niin kuin Etelärannan hississä pisaratartuntana tarttunut kerroksesta toiseen ja ulottunut Snellmanin kadulle saakka, mutta Liisa vielä. Noissa vähähiilisyystiekartoissahan oli semmoinen ongelma, että ne nojaa aika paljon niin kuin biomassan käytön lisäämiseen ja silloinhan se juuri tökkii sitten taas monimuotoisuustavoitteita, eli siinä on riskinä tämmöinen siiloutuminen, jos tehdään niin kuin tiekartta toisensa jälkeen, vaan pitäisi tehdä nämä niin kuin yhdessä. Eri näkökulmia peilaten. Joo, toi on totta ja sehän on iso haaste monessa mielessä. Siis esimerkiksi ilmastopaneeli ja luontopaneeli on istunut useammankin kerran sitä niin kuin miettien, että miten näitä asioita pannaan yhteen. Ja se käytännön toteutus sitten niin kuin sillä, että mitä se tarkoittaisi politiikan tasolla, niin siinä onkin paljon pohdittavaa ja mekin tehdään tähän liittyvää tutkimusta niin kuin aika kovasti tällä hetkellä. No toivottavasti on niin, että tiekarttahan kuulostaa aika lopulliselta sikäli, että nyt näin me suunniteltiin vuonna jotakin, että seuraavat 15 vuotta menee, mutta kaipa niihin palataan ja sitten sitä voidaan päivittää. No esimerkiksi energiateollisuushan on tehnyt jo tiekartan 2.0 ihan vain reaktiona siihen, että kehitys on ollut paljon nopeampaa päästöjen vähentämisessä kuin mitä he ovat tehneet. Ja sitten näissä vähähiilisyystiekartoistahan kannattaa muistaa, että se oli kaksi puolinen prosessi. Iso osa niistä yrityksistä on jo niin kuin politiikan piirissä, siellä on päästökauppa, siellä on energiaverot ja muut, eli siis ne on, niin kuin, ne on siellä jo, yhteiskunta puristaa niitä, ja sitten ne niin kuin miettii, että mitä tehdään eteenpäin, mutta sitten samalla ne saa esittää yhteiskunnalle vaatimukset. Mitä me tarvitaan, että tämä voidaan tehdä? Ja sehän sitten yllättäen alkaakin koskeen kysymyksiä, kuinka siis yleistä verotusta kehitetään,
mihin menee valuuttakurssit, mitä se tarkoittaa, mitä tarkoittaa korkotaso ja monta tämmöistä näin, jotka liittyy sitten sinne niin kuin yhteiskunnan mahdollistamiseen. Ja silloinhan se on semmoinen kaksipuolinen prosessi, jossa jotain tapahtuu. Ja se olisi niin kuin hienoa, että jos me saataisiin näitä niin kuin monimuotoisuustiekartat sitten kanssa, päästäisiin niin kuin sille konkretiatasolle, että me päästäisiin tekemään sitä näin. Koska silloin siitä tulisi niin kuin yhteiskunnan ja yritysten ikään kuin sit se yhteinen tahtotila. Sehän siinä on se olennainen asia sitten, että kun se yhteinen tahtotila nousee, niin silloin tämä asia niin kuin tulee paljon helpommaksi. Ja toisaalta tuostakin luettelosta kävi ilmi, että se on aika kompleksinen juttu, jossa on valtava määrä osapuolia. Mistä sitten tulee mieleen, että vähähiilisyys ja ilmastonmuutoksen hillintä, niin se on niin kuin ekosysteemi itsessään. Kone, jolla on niin kuin haarat kaikilla yhteiskunnan tasoilla, että siellä on tutkijoita, konsultteja, raportteja, rahastoja, mittavia konkreettisia investointeja ja sitten edelleen kompensaatioita niille, jotka ei ehkä itse kykene. Ja sitten on näitä markkinapaikkoja, joissa pelataan vaikkapa kompensaatioilla. Niin missä pisteessä ja miten näette, tämä monimuotoisuuskeskustelu on suhteessa siihen yhteen johtotähteen, joka menee muutamaa vuotta tai 10 vuotta edellä? Onko tähänkin tulossa samantapainen ekosysteemi vai tapahtuuko sitten konvergenssi, eli ne yhdistyy? Tämä on varmaan vaikeampi, huomattavasti vaikeampi tässä niin kuin monessa mielessä. Ja yksi on, siis taas mä olen kahden raadollinen näissä, mutta jos mä ajatellaan ilmastotoimia, niin siellähän on niin kuin luvassa paljon tuloja, kun toimit oikein. Mutta osa monimuotoisuuden suojelusta ei välttämättä tuo tuloa, vaan se on siis, että se tuo hyvinvointia ihmisille, kansalaisille, ja se tarkoittaa silloin sitä, että sitä vastaan niin kuin uhrataan jotakin. Sitten toisaalta, kun toi hiilidioksidi tai ekvivalentit on siitä iisejä, että lasketaan nyt sitten se yksi yksikkö päästöjä tuonne ilmakehään missä tahansa, niin se on 2 vuorokaudessa vatkautunut yli koko maapallon. Mutta lähdepä ajamaan niitä toiminnan ketjuja sitten sinne, niin epäsuoran vaikutuksen ketjuja tuonne muualle, niin mulla ainakin on mennyt pari kertaa pää ihan solmuun, kun luontopaneelin puheenjohtaja on mulle esitellyt niitä laskelmia, jotka on ihan huikeita. Et mä sanoisin, että meillä on iso työ siinä, että niin kuin kaikki saadaan niin kuin sitten niin kuin nämä epäsuoratkin vaikutukset haltuun. Tämä on paljon vaikeampi kuin esimerkiksi kuluttajan vastuu ilmastossa, joka voidaan aika helpostikin palauttaa sinne ulkomaiden tuotantoprosesseihin. Mutta tässä on niin kuin tavallaan kuitenkin aika paljon on tehty ja siis me niin kuin hiotaan niitä työkaluja. Mut voisin kyllä veikata, että jos tänne tulee meille tulee järkevä politiikka, niin kyllä tähän syntyy niin kuin melkoinen niin kuin yhdistelmä yrityksistä, rahoituslaitoksista, välittäjäyrityksistä sitten niin kuin kuluttajiin saakka. Että silloin se on niin kuin läpäissyt koko yhteiskunnan. Nyt mä hyppään tutkimukseen. Palataan vielä WWF:ään hetken päästä, mutta Petrille annan mahdollisuuden lanseerata hiilidioksidiekvivalenttia vastaavan mittarin, yhden mittarin, joka luonnon monimuotoisuuden markkinapaikat sitten ratkaisee. Kiitos. Kyllä voin sanoa, että se ei ole mahdollista. Kyllä tämä on semmoinen sanotaan tämmöinen viisasten kivi, jota on tässä kyllä etsitty jo pidemmän aikaa. Ja kyllä me tiedetään, että niin kuin biodiversiteetin mittaaminen on vaikeaa, että se, että mihin aina verrataan, niin se tekee sen vaikeuden ja mille me annetaan mikäkin arvo. Että tässä on työsarkaa, mutta se ei tarkoita sitä, että meidän pitää nostaa kädet pystyyn, että erilaisia mittauksia tai niin kuin mittareita tavallaan on luotu ja ehkä niistä on kehitettävissä vielä jotain parempaa, mutta niin kuin se tulokulma voidaan säätää lopulta aika monella tavalla, että mitataanko me sitä, että jos me tuhotaan ekosysteemi, että paljon se maksaa palauttaa, mikä oli tämä Kotiahon ja Saijakuuselle muiden raporttien aikana. Se on yksi lähestyminen, että lyödään siihen rahallinen mittari tai sitten lasketaan jotain muita erilaisia indikaattorilukuja. Mutta musta tuntuu, että ei niistä yksistään riitä niin kuin mittaamaan sitä, niin että sitä yhtä lukua, että me ei ehkä koskaan saada.
Nyt Liisa. Niin, en mä tähän mitään vastausta, siis sinänsä anna, kyllä tutkijat tietää paremmin, mutta ehkä semmoinen konkreettinen esimerkki siitä on just, että tuo ilmastonmuutoksen hillintä on niin kuin globaalia, mutta luonnon monimuotoisuutta niin kuin varjellaan ja edistetään aina paikallisesti, eli että Suomen metsien monimuotoisuus tulee hoitaa Suomessa ja Amazonin sademetsän suojelu taas ja sen monimuotoisuuden turvaaminen siellä Amazonin alueella. Mm. Ehkä tuohon mittarointiin sen verran voisi kommentoida, että tämä niin kuin näissä Ruduksenkin piloteissa hyvin ollut esillä, että kun ensinnäkin ne vaikutukset tulee näkyä aika myöhään ja se vaatii yleensä ison joukon tutkijoita, kun käy katsomassa ja kertomassa, että onko ollut vaikutusta vai ei, ja se tekee se kyllä jossain määrin aika työläksi, että tärkeää tietysti on, että on niitä indikaatioita, että keskitytään oikeisiin sellaisiin vaikuttaviin asioihin ja siinä uskoa sitten siihen, että ne jos ajan kuluessa vaikutukset tulevat näkyviin. Nyt saatte tehdä musta markkinamiehen. Mä mä ajatellaan niin kuin ekologisia kompensaatioita, niin otetaan noista Petrilan 1100 tapaa niin kuin antaa joku osittainen mittari. Otetaan nyt osittainen mittari, semmoinen, jolla kuvataan elinympäristöjen rakennepiirteet. Niin, että kun mä heikennän tätä elinympäristöä, niin mä etsin parannuksen toisesta niin kuin elinympäristöstä, jota kunnostetaan. Niin sitten niin kuin Petri suosittaa meille hyvän sellaisen niin kuin laskentatavan, jossa voidaan niiden rakennepiirteiden avulla kuitenkin jotenkin ne niin kuin stemmata yhteen. Eli meillä on kunnostaminen, hyvitys ja sitten on se heikentäminen. Eli heikennys. Ja nyt sitten tietysti sit semmoinen yritys, joka kompensoi, niin sitten se pyrkii kompensoimaan no-net-loss-periaatteella niin kuin just ikään kuin yhtä arvokkaan kohteen. Tai jos se on sitten niin kuin hyötyä kasvattava, niin sitten se on jopa suurempi. Ja siihen tulee sitten ne epävarmuudet, että onnistuuko se kunnostaminen ja mitä sille sitten tapahtuu jatkossa. Mutta jos meillä on kehittynyt kompensaation markkina, niin sen jälkeen meillä on siellä on toimijoita, jotka hankkii varastoon näitä. Eli itse asiassa käykin niin, siis jos meillä on kerran odotettavissa, että siellä on järkevä politiikka, ne hankkii niitä varastoon. Sen jälkeen ne pystyy katsomaan sieltä varastosta, että miten se kehittyy. Ne tietää, että jokainen vuosi, jolla se puuha paranee, ne pystyy nostamaan sen hintaa, sen kompensaatioyksikön hintaa. Ja näin itse asiassa tällainen markkinaratkaisu tulee auttaa meitä tässä epävarmuuden ja pysyvyyden ongelmien ratkaisuissa, jos me pystytään luomaan semmoinen järkevä markkina. Ja tästä saatte mut nyt yrityksen ystäväksi ja markkinamieheksi, vaikka mä oonkin tämmöinen nyt monimuotoisen suojelija tässä. Ja tuossa tietenkin korostuu pitkäjänteisyys ja siis ennakoitavuus aivan erityisesti. Kyllä. Mutta Petri, niin. Tähän keskusteluun tavallaan lisänä, että semmoinen, jos miettii, mitä kortteja meillä on nyt kädessä, niin semmoinen analyysi on kuitenkin tehty, että mikä on eri ekosysteemien kompensoitavuus tai palautettavuus. Eli jos meillä on joku tarnaluhtaletto, niin jos me se tuhotaan, me ei voida sitä millään toimella ikinä palauttaa. Meillä on vain yksi Suomessa, Manner-Suomessa. Eli tavallaan se edustaa sitä toista ääripäätä. Ja taas sitten tämmöiset tietyt pahdeympäristöt, ne on niitä kaikkein niin kuin realistisempia onnistua. Eli tämä on tietysti semmoinen yksi apuväline, jos tuota työtä tehdään. Että pitää nähdä, että koska tämä liittyy siihen sanaan epävarmuus, että se epävarmuuden taso, niin se on määriteltävissä erilaisilla ekosysteemeillä. Joo, tuommoinen kompensaatiohierarkia. Mm. Joo, kyllä. Mm. Joo, Liisa. Eikö yritysten pitäisi kuitenkin niin ensisijaisesti niin vaikuttaa oman arvoketjunsa niin kuin monimuotoisuuskysymyksiä, samalla tavalla ilmastokysymyksiä, sitten niin kuin viimeisenä, mitä ei voida, niin sitten kompensoida. Sitten tuohon oli vielä semmoinen mielenkiintoinen, että miten siinä sitten huomioidaan se, että kun luonnonvarojen kulutusta pitäisi niin kuin pienentää, ettei vaan vaihdeta niitä keskenään niitä kompensaatioyksiköitä. Niin, no, tässä puhutaan nyt siis niin kuin tästä arkipäiväisestä elinympäristöjen tehtävästä muutoksista. Että sitten, sehän on vain yksi dimensio tätä monimuotoisuuden suojelua, että hyvin, hyvin paljon monta muuta asiaa, mutta että pelkästään jo vihreä siirtymä. Jos me katsotaan, että yhteiskunta tällä hetkellä käyttää noin 15 miljardia
tonnia noita uusiutumattomia fossiilisia polttoaineita, niin vihreä siirtymä johtaa sitten supistuu 3 miljardiin per vuosi. Eli siis niin kuin viidennekseen siitä, että sit se on, niin kuin, se on sitten niin kuin kaikkien tasojen. Sitten liikutaan sekä monimuotoisuuden että luonnonvarojen että ilmaston alueella. Mutta sehän me tarvitaan, se on niin kuin ilman muuta selvä. Kyllä. Oikeastaan Mikaelille vielä palaisin näihin yhteismitallisiin mittareihin. Yritys puhuu aina euroja, se on vähän niin kuin yrityksen DNAssa. Puhutteko te hiilidioksidiekvivalentteja? Ja edelleen, jos miettii, että tämäkin on kansainvälinen konserni, niin puhuvatko he sinulle hiilidioksidiekvivalentteja? No kyllä, hiilidioksidiekvivalentti on ihan tuttu suure ja sitä käytetään, mutta loppujen lopuksi kysehän on sitten, kun yritystoiminnassa niin kyse on viime kädessä aina euroista. Ja se ohjaa sitten hyvin pitkälti myös toimenpiteitä, mutta osalta se on hyvin luonnollista. Ohjaa käytännössä kustannustehokkaisiin toimenpiteisiin. Näin juuri tehdä. Näin. Siis täytyy myös muistaa, että monet niin kuin vihreään siirtymään liittyvät toimenpiteet, niin ne usein myös kehittää kustannustehokkuutta, että ne ei ole ristiriidassa. Siis olennaistahan on se, että niin monimuotoisuuteen kuin ilmastoon liittyvät haitat olisi sisällytetty niihin hintoihin, joiden pohjalta yritykset tekee toimenpiteitä. Ja sehän on se koko politiikan idea. Ei me yritetä muuttaa yritysten toimintalogiikkaa, mutta muutetaan ne hintasuhteet niin, että yritysten kannattaa ajaa sitten oikeaan suuntaan. No, tämän nyt voi varmaan nähdä niin, että voi kumpa valtio säätelisi ja alkaisi ohjata ja käskeä, ja sitten sieltä tulisi piiskaa niin kuin aina, kun otat askeleen väärään suuntaan. Tai sitten on nämä niin kuin vapaaehtoisuuden tiet, jossa varmaan yksi elementti on sikälikin markkinaehtoinen, että sieltä tulee nuori konsultti, jolla on Excel, ja se alkaa sitten ynnäämään. Tässä vinkki tulevaisuuden työntekijöille. Excelillä ei pääse kulkaan pitkälle näissä Suomessa. Pitää osata vähän kovempia menetelmiä. Niin, mutta siis vakavana kysymyksenä, että jos nyt sitten yritys haluaa tietoa, niin koetteko nyt tässä pisteessä, että onko sitä tietoa saatavilla? Operatiivista tietoa ei ole kyllä riittävästi saatavilla, mikä koskee monimuotoisuutta. Se on kyllä ilman muuta selvä. Siis varsinkin jos ajatellaan yrityksen arvoketjua, yrityksen hankintoja ja muuta, niin siis pitäisihän olla siis niin kuin toimivia tietopohjia, datapohjia ja sitten niin kuin ohjelmistoja, joilla tehdään. Eli ei ole helppoa olla vastuullinen. Et sikäli pitää nostaa hattua jokaiselle yritykselle, joka yrittää näissä asioissa olla vastuullinen. Eli siis niin kuin tavallaan se on se käppi, joka on tutkimustiedon ja sitten tämmöisen niin kuin toimintaa auttavan tiedon välillä on vielä pitkä. Ja sitä kyllä varmasti joudutaan kehittämään. Mites Mikael, siis taas viittaan siihen teidän kansainväliseen tasoon. Onko niin, kerrotteko te näistä asioista sinne päin ja he on iloisia, että jaatte tietoa? Joo, näinkin, mutta myös toisinpäin. Eli kyllä meillä on niin kuin omista, joka myös sparraa meidän kanssa ja haluaa näiden asioiden kehittyä. Mutta se, mitä mä tuohon niin kuin haluaisin todeta, että tämä markkinaehtoisuus on mun mielestä hyvin tärkeää ymmärtää, että sama kuin niin kuin tuossa aikaisemmissa esimerkkeissä näissä pilot-keisseissä, kun käytiin läpi, että miten niistä saadaan niin kuin liiketoimintaa. Silloin se on pysyvää, se on pitkäjänteistä ja se tulee osaksi arkea ja sehän on se viime kädessä, mihin halutaan. Ja mielestäni on syytä mainita tässä tämä end of waste, ei enää jätettä asetus, joka on yksi sellaisen suuntaan, että mikä vauhdittaa kiertotaloutta. Kiertotalouden ratkaisut, niin nämähän on hyvä esimerkki siitä, missä saadaan aikaiseksi hyvää liiketoimintaa, pysyvää liiketoimintaa ja se on samalla myös vihreää siirtymää auttava. Mites Liisa, semmoinen tosi ärsyttävä termi kuin kanssakulkija, jota jotkut poliitikot viljelee muun muassa, niin koetteko WWF:ssä, että te olette parhaimmillanne semmoinen kanssakulkija tällä matkalla jollekin yritykselle, jossa pääsette sitten tukemaan oikean suuntaista kehitystä? Kyllä me halutaan olla, niin kuin, että siinä tuoda sitten meidän omaa osaamista ja kirittää yrityksiä niin kuin parempaa. Et mehän ollaan oltu mukana tekemässä tätä science-based targettia ilmastolle ja nyt ollaan siinä tekemässä niitä luonnolle ja sitten meillä on tällaisia
water risk filtereitä ja biodiversiteettiin on tulossa myöskin tällainen filtteri, mitä eri toimijoiden kanssa niin kuin kansainvälisesti kehitetään. Että me yritetään kehittää myös siellä mukana niiden erilaisten konkreettisten työkalujen kehittämisessä, koska niitä tarvitaan oikeasti. Ja sitten ei yritysten kannata sitä säikähtää, jos ei nyt ihan kaikkea heti tiedä, vaan ottaa sen koko arvoketjun pöydälle ja lähtee palastelemaan. Mun mielestä Petri vähän siinä omassa esityksessäänkin toi sen esille. Et lähtee selvittämään ja sitten niin eri yhteistyökumppaneilta niin niistä tietoa sitten löytyykin, löytyy erilaisia näkemyksiä, että yhdessä me saadaan tämä homma ratkaistua. Että niin kansalaisjärjestöt, yritykset kuin politiikantekijät ja tutkijat yhdessä mukana. Mut Petri, onko tässä nyt käynyt niin, että WWF on onnistunut paremmin tuotteistamaan tämän palvelupaketin, jossa herätään monimuotoisuuteen yritykset? Kenties tai ainakin yltiöpäisemmin sitten. Mutta jos ajatellaan vakavasti, että miten erilaiset tuotteet on ihan eri asemassa. Että jos sulla on matkaradio, jos on 1000 eri komponenttia, jotka tulee ympäri maailmaa, niin se homma on aika vaikea. Taas jos sä vertailet kahta suomalaista puutuotetta, niin se on helpompaa verrata niiden tuotantoketjuja ja niiden kestävyyttä. Eli tavallaan se, että kuinka monesta komponentista tai joku raaka-aine tai tuote muodostuu ja missä on tuotettu ja kuinka vertailukelpoisia on, niin siinä on ihan valtavia eroja tietenkin. Ja varmaan meille kaikille tulee jatkuvasti kysymyksiä yrityksiltä ja muilta toimijoilta ja niin kuin yhteydenottoja, niin kuin juuri mainitsit tuossa omassa esityksessäkin. Että kyllä sitä niin kuin konsulteille tässä niin kuin työtä on, mutta itse asiassa yritysten kannattaa itse kyllä selvittää sitä omaa arvoketjua niin kuin ensisijaisesti. Ja sen pitäisi olla siinä ihan toiminnan ytimessä. Meillä alkaa kuulkaa aikataulu lähestyä loppua, mutta nyt viimeisenä kysymyksenä napakasti, niin teillä olisi mahdollisuus kehua no joko itseänne, mutta todennäköisesti jonkinlaista kaveria jostakin päin kenttää, eli toimijoita tai hankkeita, jotka on tässä niin kuin luonnon monimuotoisuuden kanssa kamppaillessa sitä ylläpitääkseen ja kehittääkseen, niin tehnyt jotakin oikein onnistunutta. Minkälaisia hankkeita tai yrityksiä tai henkilöitä tulisi mieleen? Petri aloittaa. Oikeastaan mä haluaisin tuoda esiin tämmöisen oman havainnon, että pitkään niin kuin ympäristösektori keskusteli ympäristökysymyksistä tiettyjen elinkeinosektorien kanssa. Ja usein niin kuin vuosikymmenten ajan se oli vaikeaa. Ja sitten yhtäkkiä semmoiset elinkeinosektorit, joiden kanssa me oltu oikein missään tekemisissä, ne lähti edelläkävijöiksi. Ja tämä on ollut semmoinen yllättävän piirre mun mielestä yhteiskunnassa. Ja mielenkiintoista, että ne vähän haasteellisemmat kumppanit, no, niistä monet on haasteellisia vieläkin. Ja mä oon niin kuin miettinyt, että miten tämä kulttuurinen levintä saataisiin niin kuin tältä edelläkävijöiltä sinne näihin perinteisiin keskustelukumppaneihin vietyä. Mutta se on mielenkiintoinen haaste, mutta jotenkin siinä pitäisi onnistua. Vaikka. No mulla oikeastaan tulisi mieleen se, minkä mainitsin juuri sen niin kuin vahva tämmöinen yrityskansalaisuus, että missä esimerkiksi niin 80 yritystä lähti edistämään niin kuin tosi tiukkaa metsäkatolainsäädäntöä, niin onhan se kyllä hienoa. Entäs Markku? No mä voin kyllä antaa nyt tässä ihan isännille sen kiitoksen, että olen tässä vuosien varrella useitakin kertoja ollut Ruuduksen kanssa keskustelemassa ja kun itse kuitenkin olen tehnyt tämmöistä abstraktia akateemista tutkimusta ekologisista kompensaatioista, niin tavallaan sitten se, kun biologi ja insinööri työntää kädet saveen, niin sehän sitten niin kuin vähän pistää norsunluutorni ihmisen jalkoja vähän lähemmäs maaperää. No viimeisenä Mikael, onko se tämä yhteistyökumppaneiden verkosto? No näin mä sanoisin. Mä olin juuri sanomassa, että mä antaisin kiitoksen tässä asiantuntijalle ja luonnonsuojelujärjestöille, jotka ovat niin kuin halunneet lähteä yritysten kanssa yhteistyöhön ja antaa meille ja kanavoida meille sitä asiantuntemusta, jotta saataisiin tästä maailmasta pikkasen parempi. Näin.